Eli tänään oltiin vieraana täällä Oulusalon kirkonkylän ala-asteella ja täällä oli tämmöiset kestävän kehityksen kekemessut ja kouluoppilaat on sitten täällä itse rakentanut erilaisia pisteitä, joissa näitä juttuja on esitelty messuvieraille ja mä olin sitten täällä A-seulu ja oma yrityksen puolesta niin pitämässä omaa pöytää ja täällä rakenneltiin sitten lasten kanssa koruja ja muuta tämmöistä, että oikein mukava tapahtuma ja kiva, kun sai olla täällä tänään paikalla, että oli todella mukava. Ja A-seulun kohdalla tietenkin kestävä kehitys niin on tärkeä asia ja meillähän se toteutuu jo pelkästään sillä, että Nurmelan Mika vielä pelaa, että se on niinku kierrätystä parhaimmillaan, että tossa iässä vielä pystyy pelaamaan huipputasolla ja tekemään vähän muitakin juttuja tässä meidän seurassa, että tosi tärkeä juttu sinänsä. Ja totta kai Oulun teknologiakaupunki, niin me halutaan niinku olla omalta osaltamme kaikkea edistämässä tämmöistä kestävää kehitystä, teknologiaa, yrittäjyyttä Oulussa. Ja koitetaan niinku omat toiminnat tehdä mahdollisimman niinku kestäväksi monella eri tasolla. Ja tietenkin Raatistadion on yksi sellainen paikka, jossa me koitetaan rakentaa eri juttuja kestävästi. Ja totta kai niinku monella muullakin tapaa. Ja lapsia paikalla on meille tärkeää, että päästään olemaan lapsille esillä. Ja täällä on aina otettu hyvin vastaan ja kyselty paljon jalkapallosta ja muustakin.